Tervepä terve taas teille katsojilleni. Tänään pelataan Minecraftia. No niin, tehdään uudestaan tää Jop-tyylillä. Helluri, ei tässä Jop. Näyttää snapshotteja noin näitä. Operaatio Games. Mitäs mä tänne otan? Ai niin joo. Mistäs minä tulin? Aivan. Eli nyt saadaan ihan kivasti kamaa. Mistäs me nyt tultiinkaan? En halua feilata sitä. Me tultiin täältä. Täältä me siis ihan alun perin tultiin. Täältä, no niin. Siis silloin kun sanoin, että tarvitsisi hankkia sitä paljon sitä, mikä se nyt olikaan. Pois. Niin tämä ironi. Niin nyt meillä on niinku 30 tässä kasaset. Miettikääpä tuliks ihan tarpeeksi. Tullaan vielä vois kattoo takas. Ei muuta. Yli. Sieltä voidaan hakea hiiltä, on niinku joku hiilikaivos. Siis ei tää ollut kauhean kaukana, jos siihen, että meidän talo on niinku tossa. Tässä jaksossa pistää aikana raudat. Joo. Nyt on ihan 7 kulkua. Pistää nuo raudat sulamaan ja farmitkin tuli tehty. Anteeksi, ette nähnyt. Siis muutos on seuraava jakso. Nyt mennään nukkumaan, se on tämän videon tarkoitus. No niin, troll, hollolololol. Rautarkko. Ota siitä. Kiitos. Puketti tein. Itse asiassa yritin kyllä kuvata, mutta anteeksi, ette päässyt katsomaan sitä. Siis alkoi kuvaus päälle. Sitten katsoin, että kuinka paljon on mennyt. 0. 0, 0, 0, 0. Katsotaan kuinka nyt on mennyt. 3 minuuttia. Silloin niin oli vain 0, 0, 0. Olin jotain 12 minuuttia ja tehnyt videoa. Niin. Se ei ollut ihan kovin hauskaa. Teen tästä nyt 2 jaksoa. En mä nyt ehkä heti tee, mutta Happy Wheel video varmaan seuraava jotenkin. Onko meillä tehty ne ollenkaan Happy Wheelsia? On tehty pari. Se on hyvä peli ja hyvä kuvausohjelma ja kaikki kanssa. Tulisikohan musta isona YouTubea. Mitäs jos tulee kommentteja, että tulee, niin tosi paljon kommentteja siitä, että tulee, niin varmaan sit musta tuleekin. No toi on niin hienosti. I love it. Kaksitoista. No niin. No niin joo, ja tässä jaksossa helppo. Pystyisikö vähän leventämään? Jos sä viittis leventää pikkusen, niin 2 blokkia. Ihan
Tai riippuu vähän, jos tulee vastaan. Niin tästä. No, tulihan se vastaan tietenkin. Jotenkin arvasinkin. No niin. Joo. Eli pistää toi mulla pois. Et niinku näyttää, että tossa ei ois mitään taloa. Tossa toisella puolella. Ja sitten näin ja näin. Ja vähän valaistusta taloon. Älä nyt vesi, aloita taas tätä riitaa meillä. Vesi on mun vihollinen ollut aina. Kerran tiputti mut laavaa ja mitäs kaikkea se on nyt mun tehnyt. No niin, sitten buketti. 2 kertaa käydään hakee täältä. Niin tehdään ikkunavesi tuohon meidän pihoille. Ei tarvi aina mennä hakemaan ihan kaukaa. Siis täällä on meidän vesipaikka. Niin, ja kaivos menee tosta. Tästä. Lähti alaspäin, sitten alettiin siitä enemmän ja löydettiin tosi paljon härniä. Olen siitä tosi iloinen. No niitä on vähän huono. Vähän feilaili. Tehdään ulos. Huija. Ei ole varmaan hauskaa kattomista, mutta pakko tehdä tähän tottuu. Tai jos te katsotte mun videot, no ei mun videot on näin huonoja. Nämä on parhaita ja tehdään tämmönen animal trap tuohon. Ja tähän. Ja tuohon. Ja puut kasvaa. Ikuinen vesi. Yes. Nyt ne rupeaa ne kasvaa vähän kunnolla. Jos tuo ikuinen vesi olisi feilannut, niin olisi tullut kivat rage. Että olisi varmaan halunnut edes kuulla. Ei noin. Menisikö se tähän? No niin, noin menee paljon. Lalala. Vois osaa vähän tehdä omaa tekoisen järven ja uimalta ja oma tekoinen järvi se on jo vieläkin. No, ei. Lopeta oikeesti mun kiusaaminen. Joopa joo. Noniin, nyt on farmi melkein valmis. Ei, älä vaan sano. Et jos nää loppuu kesken. Nää ei loppu kesken.
Ei loppu. No joo. No, otetaan loppu tuolta piste. Arkkuun 31. Onkohan se riittävästi? Oho. Seuraavaksi vähän kauemmas pitäisi pistää nämä puut. Se on ihan tähän. Jos tulee 10 tykkäys, niin muutetaan pois. Siis jos tähän videoon tulee 10 tykkäys, niin muutetaan saman tien pois. No arkku ei ole vielä läheskään täysin. No niin. Nyt tässä kohtaa pitäisi olla paljon hyvää kamaa. Eli tämän videon nimi. Timotin hakunta. Jos oikeasti tulee Timottia vastaan, niin like boss. Who's the boss? I'm a boss. Tehdään paljon pikkeet. Toi on niin hienoa. Kattokaa nyt, sillä on tuossa selässä sellainen hieno juttu. YKK. Ja näin. Joo. Soihtuu jo. Sitten tuohon. Ei, otetaan noin hiilet. Noin. Joo. Mikä toi on? 12 kerrokseen varmaan mennään. Tän mä osaan vaan laskea kerroksen mäsille. Tässä on 12. Ei tämä. Ironi. Oispa se hyvä merkki Timusta, mutta kyllä sehän voisi ollakin, mutta everybody don't know. Ai niin, näköhän teille. Kuinka kauan video on kestänyt? Joo, tämä video taitaa olla tässä. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.